Nää teidän drinkkiätkin, ne on tosi söpöjä, mutta me arvostettaisiin, jos te ette veisi maksavia asiakkaiden paikkoja. Mäkin arvostasin tosi monia asioita. Esimerkiksi sitä, että pitäisi sitä keittiön siistinä. Kiva, että palkkasitte sinne kasan paskaa. Hei, milloin voisi tulla hakenut annoksia? Hyvää huomenta, neitipäiväsäde. Saatteko te rekryyt ketään muuta kuin teidän kavereita tai sukulaisia? Jartsa, sä oot hyvä kokki, mut välillä aivan saatanan raskas. Sä voisit lopettaa ton pään aukomisen ja yrittäis joskus pysyä selvinpäin.